joen rannalla laskeutunin hiljaa. Niinpä moni käynyt jon piilevolleen. Tuolla joen rannalla istuneitoni nuori. Hälle menneisyys se tarjoili muistoja. Vanhina anteeksi tyhmät mun rikokseni. Noita kyynelsilmin teitä anteeksi anelin. Kun on rikottu meidän odotellen vaan aikaa. Oi isä, miksi soimaa vastasi? Olin minä vuosia tuomittu 12. Olin poika nuori alta 20.